Tämä on Henkka. Henkka teki juuri hyvät kaupat taulutelkkarista. Tai ainakin luuli tehneensä. Onneksi Henkka maksoi telkkarin tuohella. Tuohessa on hintaturvavakuutus, korttiin kuuluva maksuton lisäetu. Eikä. Jos löydät kuukauden kuluessa tuotteen edullisemmin myymälästä tai verkkokaupasta Suomessa, hintaturvavakuutus korvaa sinulle hintojen välisen erotuksen vakuutusehtojen mukaisesti. Henkan tarvitsee vain tulostaa lomake tuohi.fi-sivuilta, täyttää se ja lähettää sen mukana kuitti ja luottokorttilasku sekä tosite edullisemmasta hinnasta. Lehti-ilmoituskin riittää. Hintaturvavakuutuksen kautta hän saa hintojen välisen erotuksen suoraan tililleen. Eipä hassumpi etu tämä hintaturva. Vai mitä, Henkka? Kannattaa jatkossakin tehdä ostokset Tuohi Mastercardilla.